Ja myöskin siinä mielessä hieno juttu, että hän heti ensimmäisellä heitollaan pisti sellaisen pohjan sinne, johon ei lopulta sitten maailman tämän kauden ykkösnainen Kristiina Åbergfeldt pystynyt vastaamaan, vaikka hänkin toki paransi tuloksiaan kisan edetessä. Kun kymmenottelijat ovat urakansa saaneet päätökseen päästä 400 metrin erikoismiesten kyytiin. Alkamassa on illan viimeistä edellinen loppukilpailu. Vielä miesten pika-aidat odottelee vuoroaan. Kaksi hienoa juoksufinaalia alkamassa. Jopa Michael Johnsonin maailman ennätyksen haastamisesta on puhuttu. Jeremy Wariner Tukholmassa 43.50. Quincy Wattsin rinnalle kaikkien aikojen kolmanneksi maailman listalla. Kyllähän tuo nelinkertaisen maailmanmestarin Michael Johnsonin ennätys on tietysti ihan mykistävä 43.18. Kova nippu miehiä. Välierissä kaikki reilusti alle 45 sekunnin. Ja mukana myös kaksi eurooppalaisjuoksijaa, Leslie John Ranska ja Johan Wisman Ruotsi. Mutta tässä on ylivoimainen ykkössuosikki. Siinä on ylivoimainen ykkössuosikki, joka toteuttaa valmentajansa Clyde Hartin noudattamaa ennakkotaktiikkaa, niin sanottua 4P:n taktiikkaa. Push, pace, position ja pray. Eli ensin push-vaihe, ensimmäinen 70 metriä voi juosta kovaa, koska maitohopun muodostus ei silloin vielä ole alkanut. Sen jälkeen pace, ota rento, rullaava juoksu 70-200 metriin. Sen jälkeen position, eli asema, niin kuin tullaan huomaamaan, Wariner nousee 200-300 metriin erittäin rajusti, tulee kärkeen siinä kohti. Ja viimeinen satanen pray kuvaa hyvin 400 metrin juoksun luonnetta. Siinä ei auta sitten enää kuin rukoilla, että jaksaa loppuun asti. Ja tämä taktiikka on tuottanut Johnsonille monia arvokisa kultamitaleita, ja nyt Wariner jatkaa siitä. En ihan jaksa uskoa, että maailmanennätykseen, mutta kovaa aikaa varmasti haetaan. Sen jälkeen Taylor ja Merritt, seuraavat kovat amerikkalaiset. Award Moncur Bahama, 6 vuoden takainen maailmanmestari. Iso mies sisäradalla, se voi olla hänelle pieni miinus. Tyler Christopher, Helsingin kolmonen, on kokki ammatiltaan. Saapa nähdä, minkälaisen lusikan hän tähän soppaan asettaa. Sitten Angelo Taylor, aikanaan pitkien aitojen olympiavoittaja. Tämän kauden tilasto kakkonen Warinerin takana. Nuori, vasta 21-vuotias LaShawn Merritt. Ykkönen Pariisissa, ykkönen Roomassa, ykkönen Monakossa, mutta silloin puuttui tämä mies matkasta. Olympiavoittaja, maailmanmestari ja nuori kaveri syntynyt vuonna 1984. Kaikkien aikojen kolmonen. Sitten Ranskan Leslie John, joka juoksi välierässä komean ennätyksensä 44-46. Bahaman Chris Brown, suurimmat meritit pitkästä viestistä, kolminkertainen mitalisti Bahama-joukkueessa. Ja sitten 5 kertaa Ruotsin ja Pohjoismaiden ennätystä tällä kaudella kohentanut Johan Wisman. 2 kertaa samoihin aikoihin, 45-12. 9. rata, uloin rata. Mitä se voi Wismanin kohdalla tarkoittaa? No, Wisman on kova aloittaja ja hän ei kyllä tarvi siihen eteen ketään. Että hän osaa tehdä oman juoksun. Ja Taylor näytti aika hyvältä välierissä, ehkä paremmalta kuin Merritt. Merritt voisi olla se jenkeistä, joka vaikka kovempaa juoksi kuin Taylor, niin olisi haavoittuvampi ja antaisi mahdollisuuden, että täältä taustalta tulee olla porukalta jopa mitaliin. Erittäin tasainen ryhmä, ehkä Moncur on se, jota ei lasketa mitalin tavoitteessa. Kuka muu vaan voi. Ja nyt ratkaisee se, että tässä on juostu jo kautta linjan välierissä ennätyksiä. Kuka vielä jaksaa tämän finaalijuoksun? Ja Wisman ei varmasti jaksamisessa huonommissa. Eli Wariner ykkössuosikki, Taylor ehkä hänelle haastaja, mutta yli 0,5 sekuntia kovempaa on Wariner ratakierroksen juossut tällä kaudella kuin Angelo Taylor. Ja sitten, jos LaShawn Merritt ei jaksa, niin tulisiko mitalitaistelu? Wisman ulkoa, näin lähdetään.
Wariner amerikkalaista siellä etumaisena. Ensin tämä push, eli täyteen vauhtiin kovaa. Ainakin Chris Brown aloittaa ulkoa todella kovaa. Ja LaShawn Merritt lähtee haastamaan Warineria. Hän tulee kolkuttelemaan jo siihen kantapäille. Nyt sitten mennään rauhassa, rennolla, mutta kovalla askeleella sinne hiukan päälle 21 sekunnin ensimmäinen puolikas. Sitten alkaa Warinerin nousu. Vai alkaako? Pystyykö LaShawn Merritt tulemaan? Hyvin tulee. Hyvin tulee Taylor. Wisman ei ehkä sittenkään ehdi mitalitaisteluun. Ja sitten on tämä Bray-vaihe. Wariner tikkaa karkuun. LaShawn Merritt hyytyy täysin. Wariner, nyt katsotaan aikaa. Mikä se on? Se on 43-46. Se on hirvittävä aika. Hän kohetaa jälleen omaa ennätystään. Nyt ei enää Quincy Watts ole jakamassa tuota kolmossijaa kaikkien aikojen listalla. Ja koko ajan Michael Johnsonin ja Harry Bacherinosin ajat lähestyvät. Nyt nipistettiin 400 lämpimässä, mutta ehkä hieman tuulisessa illassa. Tämä taisi mennä käsikirjoituksen mukaan. Aivan täydellisesti käsikirjoituksen mukaan mestarismies tekee aivan kellon tarkkaa työtä tässä hommassa. Ja täysin tyynessä GP-illassa vain yksi juoksu, niin maailmanennätys on jo tämän miehen ulottuvilla. LaShawn Merritt yllätti meidät kaikki, jaksoi, haastoi ja juoksee urallaan ensimmäisen kerran alle 44 sekunnin kaikkien aikojen kahdeksanneksi. 43-96 ja kyllä yhdysvaltalaiset tässä kolmoisvoiton ottavat. Angelo Taylor, pitkien aitojen olympiavoittaja, on nyt kolmonen, 44-32. Chris Brown, Bahama, maansa ennätyksellä 44-45 on neljäntenä. Ja Juha Visma juoksee jälleen erinomaisesti, juoksee seitsemänneksi, aika 44-72. Hän ei juurikaan taipunut, rinnalta löytyi vain hiukan kovempia miehiä. Se on juuri näin, kolme kertaa hän juoksee täällä alle 45 sekunnin. Se on aivan uskomaton urakka, kun ajattelee, että ei ollut koskaan sitä tehnyt ennen kilpailuihin tuloa. Ja kesti loistavasti loppuasti. Tuossa vielä harmittavasti 1/100 jäi kuudennesta sijasta. Samoin kuin Brownilla jää 1/13 mitalista, että tulee puhdas amerikkalaisten kolmoisvoitto. Mutta tosi upea 400 metrin finaali, jossa taso säilyy yllättävän kovana edelleen. Ja Warinerin aika vielä tarkentuu. Voittoaika on 43-45. Hän parantaa ennätystään 0,05. Ja todellakin Harry Bacherinos, kaikkien aikojen kakkonen, on vielä 0,16 karussa. Ja siitä ei ole enää sitten kuin 11 maailman ennätykseen. Nyt on pakko uskoa, että kaiken osuessa kohdalleen tyynessä, tuoreessa iskussa tämä mies osaa temppu, jota jossakin tai pystyy temppu, jota jossakin vaiheessa pidettiin mahdottomana. Kyllä se pystyy. Kyllä se aika lähellä on tuo 30 hukkuu noihin kierroksiin kuitenkin. Se ei voi olla vaikuttamatta, kun näin tiiviissä tahdissa juostaan. Et täydellisissä olosuhteissa yhden juoksun kilpailussa hän on kyllä ihan ME-ulottuvilla. Kova kaveri. Viestit mukaan lukien 5 arvokisa. Kultamitalia jo hänellä. Erittäin tarkalla suunnitelmalla määrätietoisesti töitä on tehty. Tämän kauden teema oli, eikö niin, että ensimmäinen kakkonen laitetaan hieman parempaan kuntoon kuin aikaisemmin. Joo, tai käytännössä perus maksiminopeutta hän on pyrkinyt parantamaan, että hän on juossut paljon 200 metrin kilpailuja. Muun muassa Yhdysvaltain karsinnoissa tai Yhdysvaltain mestaruuskisoissa juosi kakkosen ja oli siellä neljäs. Ja on parantanut 200 metrin ennätystä, muistaakseni jo 2011. Ja ei tietenkään vielä Michael Johnsonin tasolla, mutta sieltä haetaan sitä, että ensimmäinen 200 pystytään juoksemaan kovaa ja vielä helpommin, jolloin jää paukkuja tähän loppuun. Siinä kunniataulukko, Yhdysvaltain kolmoisvoitto. Tämä laji on perinteisesti ollut pohjois-amerikkalaisten yhdysvaltalaisten lajia. Kyllähän tuo tietysti kohtuullisen hyvät lähtökohdat antaa myös miesten pitkään viestiin. Joo, ja siellä on kieli pitkällä vielä 400 aitureita, joita finaalissa oli useampikin, niin odottamassa, että josko viestiin pääsisi mukaan, ja varmasti heillä on varaa huilauttaa kahta miestä alkuerissä. Silloin mitalit löytäisivät tiensä 6 miehen palkintokaappiin. Ihaillaan vielä Warinerin suoritusta, se on kyllä sen arvoinen.
rytmi ja taloudellisuus on tällä miehellä huipussaan. Siinä liikennetarkoituksen mukaista työtä tekevät lihakset supistuvat ja muut pysyvät rentona. Ja tätä kautta työ muodostuu taloudelliseksi ja mahdollisimman vähän energiaa hukkaavaksi. Ja se on aika oleellista tässä 400 metrin juoksussa, että mennään mahdollisimman paljon säästäen. Eli suomeksi sanottuna rennosti kovaa. LaShawn Merritt teki kyllä miehen työn, juoksi rohkeasti, mutta ensimmäiset 300 hyydyttivät hänet niin, että tässä vaiheessa sitten kun mennään sinne rukoiluosastolle, niin Woriner juoksee karkuun. Joo, näin mä käyn vastustamattomasti. Woriner on tullut tuon ensimmäisen 250 metriä pikkusen helpommalla ja hän tulee sieltä 220 metristä 300 metriä vastustamattomasti. Kiilaa siitä rivistöstä ohi ja ottaa oman paikkansa ja hallitsee tuon loppusuoran.